Sä Tiina sanoit silloin, kun sä aloitit tai olet kertonut, että kun aloitit opinnot, niin että sinulla oli suuret odotukset, että olisi ollut kiva saada sitä uusinta tieteellistä tietoa, mutta sitten kerrot, että Siperia alkoi opettaa. Mitä siinä sitten, murtuivatko ne odotukset sitten tai muuttuivatko ne? No kyllä, että siis sitä valmistumista kohti, niin ne odotukset oli tosiaan ja pitkin opintojen ajan niin todella suuret ja sitä kuvittelin, että heti valmistumisen jälkeen mä niin kuin pystyn mahdollisesti pääsemään osaksi tiedeyhteisöä ja sitä kautta tekemään jotakin suurta ja mullistavaa kenties tutkimuksen saralla. Mutta sitten kun valmistuin, niin tajusin sen, että on kuitenkin tärkeää saada ensin kokemusta sieltä ruohonjuuritasolta, vaikka nyt maistereita ollaankin. Ja työkokemuksen kautta olen sitten huomannut, että oli hyvä ajatus lähteä niin liikkeelle ja että sitä suurta voi kyllä saavuttaa sitten myöhemminkin ja se on aina hyvä pitää mielessä ja semmoisena tavoitteena. Mennään sitten ihan tähän käytännön opiskeluun ja näihin opiskeluvuosiin. Leena, sä oot kertonut, että oli hienoa, että sai olla osa opiskelijayhteisöä. Sä aloitit avoimessa yliopistossa, vaikka siellä sitten ihmiset opiskelee työnhaessa, niin sinulla kuitenkin oli opiskelijayhteisö. Niin kerrotko vähän, mikä merkitys sillä yhteisöllä oli sinulle? Mulle itselleni se on ollut aina tärkeää, että on semmoinen niin kuin oma porukka, oma niin kuin tuttu joukkue ja sekä aikuiskasvatustieteen perusopinnoissa että aineopinnoissa meille tuli semmoinen oma muutaman aikuisen naisen porukka ja me ennen kaikkea se merkitys oli hirvittävän tärkeä silloin kun oli marraskuu ja oli synkkää ja oli tiukkaa töissä ja ei meinannut niin kuin jaksaa, niin me sitten tsempattiin toinen toisiamme, että nyt mennään luennolle ja nyt jaksetaan näihin tentteihin. Et se oli semmoista niin kuin kannustamista, mutta sitten ihan opintojen loppuvaiheessa niin se oma ryhmä rupesi tulemaan aina vaan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi oppimisen kannalta. Eli tämmöinen niin kuin sosiaalisen konstruktivismin ajatus ainakin jollain tasolla toteutui, että me yhdessä ihan pohdittiin niitä oppimisen asioita. Et siinä tapahtui sellainen muutos. Anni, sä painotit tässä silloin, kun sä oot aloittanut opinnot ja myös siinä opintojen aikana tätä akateemista vapautta. Voitko vähän valottaa sitä, että mitä tarkoitat sillä, että mitä kokemuksia sä sait tästä akateemisesta vapaudesta? No sitä tietysti odotti niiden lukio-opintojen jälkeen, mutta niin kuin se vapaus tuo sit myös sen toisen puolen, että yliopisto-opiskelu on kovin itsenäistä ja se on niin kuin jokaisella opiskelijalla itsellään se vastuu. Mm-hmm. Että mitä opiskelee, miten opiskelee ja mitenkä paljon niihin opintoihin satsaa. Että ehkä nämä on ne tärkeimmät. Tiina, kerroit sitä, että on antoisaa ollut, että siellä on kuitenkin käyty tätä teoria-käytäntöpuheenvuoroa tai tätä vuoropuhelua, että ei pelkästään ole ollut teoriaopintoja. Et mitä sä, voitko vähän valottaa myös tätä, että mitä se on antanut sulle tämä, missä sitä käydään, sitä teoria-käytäntövuoropuhelua? No musta tuntuu, että se on mulla korostunut enemmänkin tässä nyt aikuisiällä, kun olen opiskellut näitä opettajan pedagogisia opintoja, kun on tavallaan sitä työkokemusta jo pohjalla, niin kaikki teoriat ja muu aukeaa jotenkin helpommin ja paremmin, kun sä pystyt kytkemään sitä käytännön kokemusta siihen teoriaan ja sitten kun on tullut ihan semmoisia mahtavia huomioita itselle, että no eihän nämä nyt niin korkealentoisia asioita olekaan, että nämähän tavallaan on jo jollakin tasolla aikaisemmin tiennyt tai tiedostanut, mutta nyt ne sitten niin kuin avautuu paremmin. Niin, että sitten jotenkin tuli semmoista käsitteiden tasolla ymmärrystä, että pystyy jäsentämään niitä kokemuksia ehkä aivan uudella tavalla sitten. Jos näistä haasteista sitten jonkun verran, että opiskeluhan ei ole pelkästään semmoista ruusuletanssia, mistä tulee aina näitä haasteita. Ja Anni, sä oot kertonut, että ehkä vaikeaa oli tämä ammatillisen identiteetin puuttuminen näiden opintojen kuluessa. Mitä sä tarkoitat tällä asialla? Niin, no siis me kasvatustieteiden opiskelijat, niin kun me ei valmistuta mihinkään tiettyyn ammattiin, niin se on
sillä tavalla ainakin mulle henkilökohtaisesti ollut sekä hyvä että huono juttu. Että se huono puoli siinä on se tietynlainen epävarmuus siitä, että mä en tiedä, mitä mä tällä osaamisellani voisin tehdä. Ja että meillä se ei niin kuin opintojen aikana tai opinnoissa ei rakennu se identiteetti, vaan että tietysti osittain joo, mutta että mä oon kokenut sen niin, että se tulee sieltä niin kuin työn kautta sitten vasta. Että meillä on niin erilaisia sitten mahdollisuuksia, mitä voidaan niin kuin tällä tutkinnolla ja sitten opinnoilla tehdä. Leena, sähän toimit koulutusalalla niin ennen kuin menit näihin yliopisto-opintoihin, niin oliko se oman paikan hahmottuminen sinulle vaikeaa? Ei se niin kuin tavallaan se oma ammatillinen identiteetti oli olemassa, mutta opintojen myötä se vahvistui ja tuli sellainen niin kuin aina vaan varmempi ja varmempi olo. Tosin aina välillä tuli ihan äärimmäisen epävarma olo, että mä en ymmärrä yhtään mitään, enkä mä osaa yhtään mistään mitään, mutta että aina se sitten niinku eheytyi jollakin lailla ja että mä niinku rakensin sen jo olemassa olevan ammatillisen identiteetin päälle tätä omaa kasvatustieteellistä identiteettiä. Pääsit jotenkin aina syvemmälle ja syvemmälle siinä ymmärryksessä, että Tiina onkin tuonut sitten esille tähän tätä ideaa, että tähän asiantuntijuuteen liittyy tämmöinen, että on hyvä, että oli tämmöistä syväoppimista myös, että paneutui kunnolla tiettyihin teemoihin, tiettyihin ilmiöihin, niin voitko kertoa vähän tästä syväoppimisen kokemuksesta, että mitä se tarkoitti sinulle? No mä oon oikeastaan sen syväoppimisen merkityksen vasta nyt aikuisiän opinnoissa kunnolla ymmärtänyt, että mulle se ensinnäkin tarkoittaa prosessia oppimisessa, että se ei ole vaan yksi tietty tilanne, että sä luet jotain ja okei, nyt mä koen syväoppineeni, että se ei todellakaan mene niin, vaan että se tulee tämmöisen prosessin kautta ja nimenomaan sen teoria-käytäntökeskustelun ja kokemuksen kautta, että jotenkin mun mielestä silloin, kun ihminen on syväoppinut jotain, niin hän kokee, että hänen ei ensinnäkään tarvitse pinnistellä muistaakseen asiaa ja hän pystyy ikään kuin kertomaan tarinaa siitä oman kokemuksensa kautta. No teillä varmaan kaikilla on näitä sekä pintaoppimisen kokemuksia että syväoppimisen kokemuksia, että joskus niitä tentteihin vaan on luettava ja sillä siisti ja ehkä ei aina sitten kaikki jääkään sinne muistiin eikä ymmärrykseen varsinkaan kerkeä rakentua sinne kunnolla sinne aikaisemman tiedon päälle. Muistelkaa vähän näitä hyviä opetus- ja oppimistilanteita. Jos mietitte sitä, että olette päässyt todella niin kuin saanut hyviä oivalluksia opinnoissa, niin minkälaisia ne on ne sellaiset opetusoppimistilanteet, että se tuntuu, että tämä alkaa niin kuin jotenkin johdattaa semmoiseen suuntaan, oikeaan suuntaan sitä opiskelua. Onko Annila? No varmaan nyt ensimmäisenä tulee mieleen se, jos ajatellaan niin kuin lukio-opintojen ja yliopisto-opintojen eroja, että jos me luetaan lukiossa kokeeseen kymmeniä sivuja, niin yliopistossa niitä sivuja parhaimmillaan tai pahimmillaan luetaan satoja, jos ei nyt tuhatkin, niin ehkä siihen liittyy niin kuin ensimmäisenä se, kun ymmärsi sen, että hei, mä oon oppinut lukemaan uudella tavalla näitä, että mä hahmotan täältä näitä laajoja kokonaisuuksia, niin se on varmaan sellainen mun niitä niin kuin ensimmäisiä sellaisia hyviä kokemuksia niin kuin siitä yliopisto-opiskelusta. Entäs sitten Leenalla? No mä koen itse, että mulla niin kuin, jos nyt ajatellaan, että mä oon tehnyt tätä yliopisto-opintoja niin kuin semmoiset, ei nyt ehkä ihan 15 vuotta, mutta ei se paljon siitä jää auki, niin se alku oli sellaista keräämistä. Eli opiskeli ja niin kuin koitti kauheasti haalia siitä semmoista omaa pääomaa, mutta siinä tapahtui sitten se, että sitten kun tuli seuraava aihe, niin se jotenkin putosi se edellinen pois. Sitä ei, et ne oli sellaisia irrallisia palikoita, joita yritti pitää sylissänsä ja siitä ei oikeastaan tullut yhtään mitään. Että mulla ihan opintojen loppupuolella tapahtui sellainen niin kuin, nyt itse ymmärrän, että tietokäsityksessä tapahtui muutos ja se semmoinen niin kuin dualistinen tietokäsitys jäi taka-alalle ja tuli tämmöinen niin kuin relativistinen tietokäsitys siitä, että asioiden tulisi aina limittyä
jollain tasolla toisiinsa. Ja myöskin tieto on sellaista, johon mä suhtaudun, niin kuin, että mitä hyötyä mulla on tässä, miten tämä sopii mun ajatteluun, mitä mä tästä saan, eikä niin, että koittaa vaan kauheasti kerätä sitä tietoa. Mutta toki sitä täytyy opintojen alkuvaiheessa saada sitä, niin kuin sanotaan nyt vaikka raaka-ainetta sinne, että mistä sitä rupeaa niin kuin sitä omaa niin kuin asiantuntijuuttaansa kehittämään. Ja sen jälkeen, kun niin kuin, vaikka mä olin siis toki tämmöisestä niin kuin tietokäsityksen muutoksesta kuullut ja ymmärtänyt, että tämmöinen pitäisi yliopisto-opintojen aikana tapahtua, niin sitten kun se tapahtui, niin siinä oppimisessa tapahtui myöskin ihan valtavan suuri muutos. Mutta se tapahtui ihan siellä kalkkiviivoilla. Oliko Tiina sinulla tämmöisiä kokemuksia, että nyt en enää usko auktoriteetteihin, että kuinka pitkään tämmöinen käsitys ikään kuin, että on olemassa yksi ainoa vastaus ja se tulee sieltä professorilta, luennoitsijalta? No silloin kun maisterin tutkintoa aloin opiskelemaan, niin siellä opintojen alkuvaiheessa oli hyvinkin voimakkaasti se, että tämä professoreilta ja opettajilta tuleva on ikään kuin Jumalan sanaa, mitä ei pidä kyseenalaistettavan, mutta aika nopeasti meillä kuitenkin opinnoissa tajusimme sen, että sitä kriittisyyttä saa ja pitää olla ja että meidän ei ikään kuin pidä ottaa kaikkea annettuna, että siihen kyllä ohjeistettiin tehtävän annoissa ja opinnoissa mun mielestä aika hyvin, että kyllä se sitten aika nopeasti muuttui, että niitä alkoi niitä kuulemaansa ja lukemaansa tarkastelemaan kriittisellä tavalla. Eli toisin sanoen siinä opetuksessa ne tehtävät oli semmoisia, mitkä puski tavallaan sitä auttoi siihen syväoppimisen suuntaan. Mä mietin vaan Leena, kun sä oot ollut aikuisopinnoissa, että mites teillä sitten, kun sulle se yhteisö oli merkittävä, niin auttaako se tähän, että tulee kriittisemmäksi tai No ei välttämättä. Mä luulin, että me oltiin semmoisia aika kilttejä naisia kaikki sitten siinä, että kyllä me hyvin pitkälle kunnioitettiin sitä ja koitettiin saada kaikki muistiinpanot ylös ja enemmän sitä, että mä en saanut nyt tätä kirjoitettua, saitko sä tämän kirjoitettua. Kyllä se tuli todella mulla niin kuin myöhäisessä vaiheessa, mutta mä luulen, että kun mulla on näitä opiskelukavereita, jotka on käyneet tätä pitkää tietä, niin mä en ole ainoa, jolla se on sitten tullut vasta sitten niin kuin loppuaikana, Ja niin kuin sanottu, niin se kriittisyys vaatii sen, että pitää olla sitten jotain vaihtoehtoa, pitää olla jotain vasta-argumenttia. Ja niin, kuin, niin ennen kuin sä kerää ennen kuin sitä. Pyst, niin, ennen kuin sitä, kerää sitä raaka-ainetta, niin. Että pystyy siitä omasta niin kuin, tietopohjasta tai omasta todellisuuskäsityksestä tekemään sitä kriittistä ajattelua, niin se on sitten, se vei niin kuin pitemmän ajan. Mutta mulla oli varmaan se, että mulla oli lukio-opinnoista sit niin hirveän pitkä aika, että mä olin niinku onnellisesti unohtanut hyvin paljon niinku ensiksikin opiskelusta, oppimisesta ja ihan siitä tiedosta, mikä siellä oli. Teillä on, jokainen teistä on valinnut opinnäyttöihinsä tietyn ilmiön tai teeman tai aiheen tutkittavaksi ja pikkuhiljaa alkanut ehkä enemmän kiinnostaa, sieltä löytyy alueita, mitkä kiinnostaa kasvatustieteissä, niin sä oot kertonut, Leena, että sua kiinnosti kaikki muutokset ja kehitykset, että mitä sä tarkoitat näillä muutoksilla ja kehityksillä, mihin ne liittyy? Ne liittyy kasvuun, ne liittyy siis siihen, että mua yleensä ottaen niin kuin kiinnostaa sellainen, että mitä ihmisessä tapahtuu. Mun yksi semmosia hienoja oivalluksia yhdeltä opintojaksolta oli semmoinen antihumanistinen ihmiskäsitys, elikkä ei vastaisiko sille, että me käytäisiin joku kehityspolku ja me saavutettaisiin jotkut tietyt asiat, vaan että ihminen on aina niin kuin tulemisen tilassa. Ja jos nyt aikuisena, jos nelikymppisenä niin kuin saa maisterinpaperit, niin tähän jollain tasolla täytyy uskoa, että ei ole semmoista yhtä ja ainoaa kehityskaarta, jota kaikki sit seuraisi. Mutta että mun
omassa gradussani, niin mulla kävi hirvittävän hyvä tuuri. Mä pääsin tällaiseen ihan oikeaan tutkimushankkeeseen. Ja siinä oli tämä organisaation oppiminen. Ja mä sukelsin tämmöiseen paperiteollisuuden maailmaan, josta en todellakaan tiennyt yhtään mitään. Mutta oppiminen on oppimista ja muutos on muutosta. Että on mutta se toisaalta se muutoksia konteksti. Tapahtuu niin. Sitten täällä yksilötasolla ja joo. Yhteisötasolla. Ja sitten huomasit, että siellä organisaatiotasollakin niitä täytyy jollakin tavalla ohjata. Ja kuljettaa eteenpäin joo. Tavoitteellisesti. Mites, mitkä ilmiöt sinua, Tiina, rupesi sitten kiinnostamaan? No, mua alkoi kiinnostaa kasvatukseen liittyvät ilmiöt. Lähinnä nuorten kasvatus oli semmoinen mua lähellä. Että nuoruus ensinnäkin ikäkautena kiinnosti siitä syystä, että nuori ei ole vielä aikuinen, mutta hän ei ole vielä lapsikaan, että missä määrin tavallaan hallita sitä nuorten itsenäistymisprosessia ja missä määrin sitä edes pystyy ja tarvitsee hallita. Ja mä kiinnostuin äitien näkemyksistä nuorten kasvatuksesta, että mä aloitin pro-seminaarityön tutkimalla äitien näkemyksiä 2000-luvulla nuorten kasvatuksesta ja sitten jatkoin ProGradu-tutkielmassa tästä samasta aihepiiristä, mutta mua rupesi sitten kiinnostamaan 70-luvun kasvatuksen ilmiöt, koska silloin tapahtui kotikasvatuksessa ainakin tämmöinen murros, että lähdettiin enemmän menemään vapaan kasvatuksen suuntaan. Entäs Annilla sitten, oot puhunut näistä työelämän ilmiöistä, että on... Sähän teet gradua tällä hetkellä, että sulla on hyvin muistissa nyt vielä. Joo, no kyllä se on niin kuin alusta asti jotenkin ollut mulla sellaisena suuntana se, että on kiinnostanut opiskella sitä, että mitä se on niin kuin se kasvatustiede siellä työelämän kontekstissa. Ja mä oon tehnyt mutta sitten mulla on ollut tässä niin kuin rinnalla tavallaan tämän työelämä. Kontekstin rinnalla mä oon ollut kiinnostunut myös perhetutkimuksesta, joita mä sitten näitä molempia yhdistän mun gradussa. Että se on ollut semmoinen pikkuhiljaa löytynyt se oma juttu sitten.